Seuraavaksi merellinen potentiaali matkailun kehittämisessä ja tuolta Visit Helsingistä markkinointiviestintäpäällikkö Maarit Pitkänen, joka varmaan kiittelee ajatusta saunasta. Kyllä, kiitoksia oikein paljon ja kiittelen todella paljon ajatuksia saunasta ja kiittelen monesta muustakin ajatuksesta, mitä tässä aamupäivän aikana on ollut. Eli kyllähän täytyy sanoa, kun tätä kuvaa katsoo ja Helsingissä kun kaikki elämme, että onhan se ihan suuri etuoikeus, että me saamme tämän meren äärellä elää ja se on ehdottomasti yksi niitä asioita myös, mitä kansainväliset ja kotimaiset matkailijat täällä Helsingissä eniten nauttivat. Eli jos me mietitään Visit Helsinkiä, en tiedä kuinka monelle teistä on tuttu Visit Helsingin toiminta, mutta se Visit Helsinki vastaa siis Helsingin kaupungin muun muassa kansainvälisestä ja kotimaisesta matkailumarkkinoinnista sekä sitten matkailuneuvontatoiminnasta. Eli kohtaamme hyvin paljon matkailijoita ja myymme Helsinkiä matkailukohteena ja markkinoimme tuolla maailmalla ja kotimaassa. Ja meri on sellainen aspekti, mikä aina tulee esille, kun Helsingistä puhutaan. Se on myös sellainen aspekti, joka meidät erottaa hyvin paljon Pohjolan muista pääkaupungeista, koska se on niin avomeri. Muilla on hyvin paljon siinä, tietenkin Tukholmalla on saaristoa, mihin pääsee varmasti huomattavasti sujuvammin kuin Helsingin saaristoon, niin kuin mainitsitkin tuossa äsken, että useat saaret ovat vielä suljettuina, mutta kyllä yksi ihan vahvimpia niin kuin meidän markkinointiteemoja on urbaania luonto ja meri siinä sisällä. Se, mitä me ollaan aika paljon pohdittu matkailijan näkökulmasta, että merihän on aivan upeimmillaan kesäaikana ja matkailijoitakin täällä eniten heinä elokuussa on, mikä tietenkin on hyvä sitten sinänsä, että tämä meri on silloin upeimmillaan ja kaikki tarjontapalvelut, terassit, mattolaiturit, kaikki tällaiset täyttyvät ihmisistä ja erilaisista tapahtumista, mitä merellisyyteen liittyy. Mutta mä haluaisin, jos mä osaan tätä käyttää, niin hieman herätellä sitä ajatusta ja keskustelua myös siitä talvikaudesta ja siitä merellisyyden potentiaalista matkailijalle ja niin kaupunkilaiselle myös talvella. Tämä kuva on Suomenlinnasta ja tämä on tietenkin sellaista mielen rauhaa ja rentoutumista ja hyvinvointia tarjoava hetki, mitä moni suurkaupungeista, esimerkiksi Aasiasta tuleva matkailija, ihan kokee todella eksoottisena ja ikimuistoisena elämyksenä. Yksi parhaimpia ajatuksia, mitä eräs kiinalainen matkajärjestäjä sanoi, kun hän seisoi Suomenlinnassa ja puhui puhelimeen sitten kollegalleen sinne Kiinaan, niin hän sanoi, että I can hear my heartbeat. Ja silloin, kun hän pystyi kuulla, hän yritti kuvailla sitä, että mitä se on se hiljaisuus, mitä täällä Helsingissä on koettavana ja mikä se on se rauha, mikä tulee. Ja tällaistahan me aurinkoisina talvipäivinä ympäri Helsinkiä, ei tarvitse Suomenlinnaan mennä, löytyy monta paikkaa, missä tätä upeaa on. Mutta se ajatus, mitä mä haluaisin herättää, on se, että et kun ei se joka talvi ihan tuon näköinen kuitenkaan ole se Helsingin aurinkoinen talvipäivä ja meillä on pimeyttä. Meillä on tosi paljon pimeyttä. Meillä on 6 kuukautta suurin piirtein pimeitä iltoja ja meillä on kaivari upea merenranta kesäisin ja me muistellaan talven pimeinä hetkinä niitä hetkiä, mitä siellä on vietetty tai muualla merenrannalla. Mutta mitä me voitaisiin tehdä, että me käännettäisiin se pimeys voitoksi? Tässä pyydettiin tuomaan yksi inspiroiva kuva omilta reissuilta ja otin sitten mukaan tällaisen. Älkää säikähtäkö, ei rakenneta Singaporea Helsinkiin. Mutta tässä oli yksi sellainen ajatus, tosiaan Singaporesta on tämä kuva ja mä mietin tuota valoa. Ja Lux Helsinki, me Visit Helsingissä Lux Helsinkiä ollaan järjestämässä myös ja se tuossa aina saa 5 päivän ajaksi semmoiset 200 000 kaupunkilaista liikkeelle ja valo saa meidät pimeydessä liikkeelle. Ja ihan haluaisin vaan ajatuksen herättää, että voisiko esimerkiksi rantareitillä olla upeita kelluvia valotaideteoksia talvikaudella. Voisiko ne olla vetovoimaisia matkailijoille, voisiko ne olla sellaisia, mitkä erottaisi meidän tarjontaa myös pimeällä ajalla. Ei ehkä ihan näin massiivisia rakennelmia, mutta sellaista, mikä Helsingin siluettiin ja maisemallisesti myöskin sopisi. Esimerkiksi Lux Helsingissä oleva lyhtypuisto, mikä on ollut hyvin suosittu, niin voisihan se kaunistaa useakin paikkaa siellä merenrannan äärellä. Ja saisi ehkä liikkeelle meitä vielä sinne merenrantaan vahvemmin. Toinen matkailullisesti erittäin iso asia on tämä, mistä tuli jo puhetta tuossa, kun Antero kertoi löylyhankkeesta ja
saunakulttuuri on sellainen, mitä kansainvälisesti erityisesti Helsingistä ja Suomesta kyllä kysytään. Ja nämä yleiset saunat, niitä ei ihan vielä niin paljon ole, että jokainen saunahanke on sellainen lottovoitto matkailun kannalta. Ja sanoisin itse, että tämä löylyhanke on yksi niinku suurimmista investoinneista matkailullisesti, mitä itse muistan tosi moneen vuoteen. Et usko, että siitä tulee varsinainen matkailun vetovoimatekijä. Ja tästä saunasta haluaisin sen myös sanoa, että kun tuossa vesibusseista oli aamupäivällä puhe, että onko ehkä mahdollista sitten saada tämmöisiä liikkuvia saunabusseja tuonne merelle. Olisiko jotain sellaista erilaista, mikä suomalaisen kulttuuriin ja sitten taas tähän merellisyyteen ja Helsinkiin, joka erottaisi meidät. Voisiko olla niin, että ne saunalautat ei olisikaan vain yksityistilaisuuksia vai lipun hinnalla samalla kun menee Pihlajasaareen, niin siinä voisi sitten saunoakin ja päästä osaksi sitä. Toinen ajatus, mitä saunoissa olen miettinyt, että voisiko vaikka ajatella, että me avattaisiin meidän saunat matkailijoille vaikka yhden päivän ajaksi. Nythän Helsingissä on hirveän iso buumi yhteisöllisyyteen ja on illallisia niin kuin ihmisten omissa kodeissa ja taidenäyttelyitä. Ja tämä on ehkä sellainen aihe, mitä pitää vähän sen miettiä, koska se sauna on aika yksityinen paikka, ettei sitä nyt ihan kenelle tahansa avata oviaan. Mutta että voisiko olla myös niin, että sitä kautta paljon on ihmisillä asuntoja meren rannalla, niin matkailijat pääsisivät kokemaan sitä suomalaista saunaa. Ja matkailijathan haluaa mennä sinne, missä suomalaiset ja paikalliset ovat. Ne paikat, mitkä on kiinnostavia ja vetovoimaisia kaupunkilaisten mielestä, niin sinne ne matkailijatkin haluavat tulla. Me ei haluta, että matkailullisesti Helsinkiä rakennetaan matkailijoille ja sitten täällä toisessa päässä rakennetaan kaupunkia kaupunkilaisille. Sellainen kaupunki, missä on hyvä asia ja elää, se on hyvä kaupunki myös matkailijoille. Meillä oli Elinan kanssa ihan sama viimeinen kuva. Tämän otin viimeiseksi kuvaksi siitä. Huomaa, että olemme menossa yhtenäiseen markkinointiin, kun kaupungin edustajilla on samoja markkinointikuvia. Mutta tässä oli mun mielestä sellaista mukavaa intoa ja rohkeutta ja iloa ja tekemisen meininkiä, mitä mä toivon, että merellisessä Helsingissä, kun se kehittyy yksityisen ja kaupungin ja eri sidosryhmien puolelta, niin muistetaan se asenne ja koitetaan kaikki nauttia ja mahdollistaa omalla työllämme sitä, että tällaisista puitteista myös matkailijat pääsee nauttimaan. Kiitos. Joo, Kivinokkahan on sellainen alue, jossa paikalliset on tavallaan vähän niin kuin ehdottanutkin sitä, että sinne voisi tulla sekä niiden että mökkiä vuokraamista, lisää mökkejä ja sitten että voisiko se olla enemmän tällainen, jossa myös olisi pikkusia saunojakin. Semmoinenkin ajatus on eritetty. Hakaniemen rannasta lähtee sellainen saunalaiva, olet varmaan nähnyt. Se dunk, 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 dunk menee ees ja taas, mutta että lisää ilmeisesti on sellaiselle kysyntää, niinkö? Kyllä, kaikenlaisille saunatuotteille ja sitä, mitä saunamiseen liittyy. Ja sitten en nyt tässä maininnut, mutta eikä ihan suoraan nyt saunaa, mutta sitäkin erilaisia aktiviteetteja. Nythän tämä suppailu on yksi, mikä on lisääntynyt Helsingin rannoilla tosi paljon. Ja melonta, kanootit, mutta että myös ehkä tämä kalastusaspekti voisi olla jotain sellaista, mitä voisi ihan yksittäismatkailijoille. Meillä on paljon Helsingissä hienoja tuotteita, mitä että yksityis isompi ryhmä ja vaikka yritysryhmät voi vuokrata, mutta miten me saataisiin ne yksittäismatkailijat, jotka perheen kanssa tulee, ystävänsä kanssa, puolison kanssa, niin kokemaan näitä samantyyppisiä elämyksiä. Että kyllä sen tyyppisiä, ihan mitkä meillä on arkisia asioita, niin ne on ne, mitkä matkailijoita kiinnostaa. Että kyllä me joka päivä keskustelua esimerkiksi kuullaan siitä, että miten tuonne sienimetsään pääsisi, että, tai mitenkä mustikkametsää, että miten, mistä löytää, voi ostaa sellaisen kierroksen, että nyt pääsen poimimaan niitä mustikoita. Hmm. Et, siinä ei kuitenkaan, jos ei siitä kokemusta ja suurkaupungista tulee, niin se on aika pelottava kokemus lähteä yksin vaan metsään, että sitten tavallaan sitä opastusta siinä kaivataan. Tuossa kahvilla tuli yhdellä ihmisellä mieleen, että hän haluaisi ostaa tuoretta kalaa näiltä Helsingin kalastajilta, ikään kuin saada kontaktin kalastajiin, ammattikalastajilta. Silakkamarkkinat tietenkin niin kuin menestyksekkäänä tilaisuutena niin on yksi tämmöinen kontaktin hetki, mutta että miten sitä saisi vaikka pysyvämmäksi kontakti kalaan.
kalastaminen on tämä. Tähän nyt liittyy sitten myös helsinkiläisyyden muuttuminen ja esimerkiksi maahanmuuttajien niin kuin kontakti tähän merelliseen Helsinkiin, että se on näkyvillä Vuosaaressa, joka on valtavan rikas monikulttuurinen alue. Siellä on sellainen tietty kohta, mä oon huomannut, että siellä on niin kuin taimaalaissuomalaisia perheitä istumassa ja Kallahdessa tuntuisi olevan vähän enemmän tämmöistä Berliiniä, jossa on sitten tämmöisiä lähi-itä perheitä esimerkiksi viettämässä aikaa. Ja sitten tämä on tämä, että meidän maahanmuuttajat on näyttänyt vähän niin kuin esimallia, vienyt eteenpäin sitä, että kalastaminen on palannut näkynä ympäri Helsinkiä niin kuin arkeen. Ja sit se on itse asiassa luultavasti myös sitä, että kun tämä tuloerot meillä aika rajusti on muuttumassa. Toisaalla on tämä champagnella kesyttäminen, mutta sitten on myös paljon ihmisiä, jotka tarvitsevat sen kalan ihan syödäkseen. Että sitäkin muutamankin taiteilijan tunnen, jotka siellä Lauttasaaren sillalla kalastaa. Että siellä samalla tuo takaisin tällaista tekemisen tuntua, että tekeminen on varmaan myös sellaista, mitä sekä kaupunkilaiset itse haluaa nähdä, että turisteja kiinnostaa. Ehdottomasti. Eli ja mun oma kokemukseni taas entisenä veneenomistajana oli se, että siinä oli aika paljon niin kuin eri sukupolven ihmisiä katsomassa aina sitä veneen värkkäämistä siinä kaivopuiston rannassa silloin, kun siinä jotain tehtiin. Eli että kun laitetaan nurmikko pelkästään, niin se on tavallaan sitten nurmikolla kesyttämistä, että jos on pelkästään nurmikko, niin ei se aina kutsu niitä piknikillä olijoita luokseen koko ajan. Elämä yhtä piknikkiä on, että tavallaan tämmöiset prosessit kiinnostaa ihmisiä valtavasti. Kyllä, ja käsillä tekeminen ja erilainen design ja muotoilu ja mitä sitten. Joo, me lähdetään kohta syömään ja sen jälkeen meillä on ihania hienoja ystäviä Italiasta. After lunch we will be meeting the friends from Milan and we have actually three architects from the Milan project called La Darsena and La Darsena. Eli mä ajattelin vietimeen, että mulla on ollut ulkomaisia täällä Suomessa, mistä on niin kuin kysytään, mitä sä mietit. Kysytään ilman muuta, mitä kaikki ulkomaisia, monet kyllä hengetiivit ja kauppatoiden kehittyminen, niin kuin Bulusonakki ja kaikki muut on sanonut, se on ihan äärettömän tärkeä. Sitten toinen, mistä on selkeä kysyntä, ja haluan nähdä muitakin suomalaisia, tämä vesibussiliikenne pitää laajentaa, onko mitään tietoa, siitä on kahdesta asiasta kysyntä, kauppatori ja vesibussi. Joo, ja tuo nyt, kun noita saaria avautuu ja Lonna, kun pari vuotta sitten avautui ja siitä yhdistetty, ja ei riitä vielä tosiaan, se on ihan samaa mieltä siitä, mutta et hyvä suunta on, että nythän kun Vallisaaresta on ensi vuonna avautumassa matkailijalle, niin ne yhdistetään, mutta samat havainnot on, kyllä, ja tämmöinen niin kuin ihan island hopping on sellainen, että kun he olettaa, että he näkee, että saaristoa kerran on, niin miten sinne pääsee, että siinä meillä on iso tekemisen paikka kaupungissa kyllä yhdessä yrittäjien kanssa. But after lunch we have the luxury of hearing how Milan has confronted the waterfront, and we have the fantastic guests from there. Yeah, and then we will talk about the future more. Demos Helsingistä on Tuuli Kaskinen kertomassa. Flow-festivaaleilla on ollut tämmöinen Burning Mania ja muuta niin kuin iso myllytys tästä Helsingin tulevista ranta aktiivisuudesta, kansalaisten aktiivisuudesta rannalla. Ja Vallisaarta tulee lisää käsittelyä. Luulen, että... Kiitoksia markkinointiviestintäpäällikölle. Tämä oli oikein hyvä, mutta pari asiaa unohdit. Syysmyrskyt sillä Hernesaaren alueella, mistä todellakin näkee avomerelle, niin ne on sellainen asia, että ihmiset tulee sitä katsomaan, mutta sitä ei meidän Helsingin markkinoinnissa ollenkaan käytetä hyväksi. Ja sitten kun sattuu olemaan hyvä talvi, niin tuo meren jäällä käveleminen, se on semmoinen asia, että sitä ulkomaalaiset ei uskalla lähteä tekemään sitä, jollei esimerkiksi niiden matkajärjestäjä
vien niitä sellaisiin paikkoihin, mistä voi hyvin ja turvallisesti lähteä kävelemään sinne merelle. Ja se on aivan fantastinen kokemus monille ihmisille. Kyllä, täytyy sanoa, että sitä merenjäällä kävelyä, se nousee meillä aika vahvasti, että sitä ollaan nostettu. Mutta tämä syysmyrskyt, kiitos. Tosi hyvä vinkki meille, koska täytyy sanoa, että sitä ei olla aikaisemmin nostettu ja nyt uusi näkökulma. Liian lähellä on ollut ne asiat meitä. We have a comment from the friends from Italy. I thank you for the invitation. Only for tell you that during the break we show a film about the canals and the river of Milano that introduced the exposition of our project that we made after the break. Thank you. We have a spontaneous film moment here. Fantastic. Eli tässä tauon aikana ja palataan vartin yli yksi, niin päästään, ettei tarvii hevosen selässä juosta tässä, laukata. Niin elokuva sillä välin tästä tulevasta ensimmäisestä hankkeesta. Katsotaan.